Niin. Sillä. Siellä sit niin. Kuka se istuu siellä? Voin syödä, kun mulla on vasta 7 menoa. Ai jaa. Mitkä sulla? Jalkapallo. Niin joo, tavallaan sun vuorotelu on. Näitkö mitä Lukas? Jäilässä. Jaa. Mitä huomenna? Jäille pääsee. Jaa. Havittula. Ei. Kemissäkin on. Mitä? Jäähalli saa. Missä muualla? On Niin, siinä se oli- joo, on siellä. Mä Junkohalli ajattelin vieressä. Junkohallia, mutta sehän on taas kesällä. Onhan siellä jäähalli. Joo, Eikö se anna huomenna. sulle hyvä? Nyt syötiin. Niin. Ei anna Lukas. Nyt saat. Lukas. Vähän kylmä. Älä ota kätteen. Joo, parempi onkin. Älä rupea makiaa syömään. Mihin se meni? Nam. Mansikka. Syö mansikka pois. Se oli hyvä. Joo. Se Jarru sahti sitten jotain. Niin. Paukuttelen. Tää on oikein paukkupete se. Tuossa kun kontta, nyt koko ajan